Hyvä. Haluaako ne lisää? Haluaako Anne lisää? Mites? Ei jätetä kesken. Homma täytyy hoitaa loppuun, ja jos jollekin jäi edelleen pikkasenkaan epäselväksi, kuka sä oikein oot, niin mitä sä ajattelit tähän loppuun tehdä? No niin, kun täällä just sanottiin, että ei ollut paljon käsiä pystyä, ettei ollut ennen käynyt näiden miehien keikalla, mutta kai meidän pitää kertoa se niille. Kerrotaan se niille, menee näin. Viikonlopun jatkoa, pidetään toisistanne huolta.